Moikka kaikille ja tervetuloa seuraamaan Raskauden ajan joogavinkkejä. Mun nimeni on Karita Tähkä. Mä oon itse joogannut koko raskauden ajan ja kokenut siitä hyötyä niin fyysisesti kuin henkisestikin. Ja tästä syystä halusin lähteä jakamaan teille näitä videoita. Näiden videoiden tarkoituksena on tarjota ideoita ja vinkkejä raskauden ajan harjoitteluun. Jooga on erinomainen tapa harjoitella fyysisiä asioita raskauden aikana, sillä se on hyvin lempeä ja rauhallinen tapa. Joogan avulla saadaan vahvistettua lihaksia, saadaan rentoutettua kiristyviä kohtia kehossa ja saadaan tasapainotettua mieltä myllerrysten keskellä. Näitä videoita voit käyttää kahdella tapaa. Voit joko katsella yksittäisiä harjoituksia tai voit koota itsellesi näistä videoista kokonaisen joogaharjoituksen. Toivottavasti näistä videoista on hyötyä ja iloa sulle raskauden aikana. Kiitos!